Kauden viimeinen peli, Jäpsudet. Koko kausi huipentuu tähän viimeiseen matsiin, millä meillä tätä Jäpsiä lähdetään kaatamaan. Todella hyvin mieli. Kaksi edellistä ottelua ollaan suoriuduttu erittäin hyvin niin hyökkäyksellisesti kuin puolustuksellisesti. Ja se on näkynyt niin kuin viime pelissäkin siinä itseluottamuksessa, mitä pelaajilla on. Ja sitä lähdetään jatkamaan seuraavassa pelissä lauantaina vieressä Jäpsiä vastaan. Uskon, että ollaan hyvässä formissa, hyvässä iskussa kaatamaan Jäpsiä. Edellinen ottelu Jäpsiä vastaan heinäkuun alussa oli myös ensimmäinen ottelu Susien päävalmentajana ja se päättyi hienoon voittoon 2-1. Siitä pelistä ei varmasti muitakin muistoja kuin tämä hieno voitto. Joo, se oli itselle niin kuin henkilökohtaisesti valmentajana, niin kuin sanoit, ensimmäinen vastuuvalmentajana ottelu, niin totta kai se on ikin muistunut silleen. Ja, nyt mitä Jäpsi on taas myös muuttunut sen jälkeen, niin siellä on myös pieniä viilauksia niin pelaajistollisesti kuin taustallisesti. Niin, se on niin kuin sinänsä ihan erilainen joukkue kuin mitä kohdattiin silloin keskellä kesää. Jos ajatellaan draaman kaarta, niin näinhän se pitääkin mennä. Kaikki ratkeaa viimeisessä pelissä ja viimeisellä kierroksella kaudessa. Draaman kaudessa varmasti joo. Mielestäni olisi varmistunut täysin sen sarjapaikan, mutta jätkät on hyvin paiskinut hommia viime peleissä. Ja siitä lähdetään niin kuin edelleen siitä omasta tekemisestä, omasta suorittamisesta. Lähdetään jatkaa lauantaina, kun pilliin vihelletään peli startaa käyntiin. Onnea Toni paljon kauden viimeiseen otteluun ja ohjataan tästä sitten kauden yhteenveto vaikka ensi viikolla, eikö näin? Näin. Hyvä, kiitoksia. Kiitos.